Ensimmäinen vapaa-taiteellinen suoritus. No niin, ja Mikael Enämä otti ensimmäisenä tämän yhden pakollisen liikkeen. Yrittää kiertää mahdollisimman lähellä tätä zebra-pönttöä. Kaukana oli vielä, mutta nyt lähti 8 lypsis. Kerätään vähän kierroksia ja aletaan lämmittelemään yleisöä. Jonkun verran tulee sappa. Joo, se on ihan. Sen näkee tänne asti. Kohtuullisen laajaa skaffasia tekee sinne. Ja Mikaelilla on noin 3 minuuttia aikaa ja hän uhkas tuolta kenttää. Tämä savumäärä näkyy Ruotsiin asti. No joo, Suomella on vaikea varmaan tässä vaiheessa aloittaa, kun meidän koko auto on koko se asti. Aika vaikea mennä täältä kertoo mitä tässä tapahtuu. Ovela mies. Oli se auto vielä siellä. Hienon näköinen tuota savusella pönttöä. Milloin? 240. Vasten apurataa, että näkisi, että mitä sitä tehdään. Tämä selkeästi on tämmönen savupaino. Joo. Se on tämmönen rock-meininki. Käytähän rock-bändikin savuja. Se ei ole. Hyvät savukeskeltä 242 Audi moottorilla ja pikkusen hengähdessään ja taas vauhti jatkuu.